Kalliokoski. Ja sitten numerolla 2 ja Jesper viidenneksi nopein. Neljänneksi nopein, joo. 875 A.J. Keinänen numerolla 33 ja sitten Noora Perjantaipäivä ajettu. Ekaan lähtöön lähdettiin vaan tutustumaan rataan, mutta se meni sitten ehkä vähän yli omien taitojen. Ekaan mutkaan pyörähys, liukkaus yllätti autoilija. Mutta siitä päästiin sitten jatkaan ihan okosti ja vauhti oli ihan hyvä nolosta. Mutta sitten mentiin tokalla kierroksella. Piti mennä jokerille, ei päästy. Oltiin kohtuukavaa penkassa. Aika varma oli jo, että kaatuu. Ei se aivan kaatunut, mutta oltiin syvällä. Sieltä sitten hinurilla varikolle ja vähän putsailtiin kiviä ja pölyjä pois. Ja tokaan vetoon, niin se otettiin sitten varmaan päälle ihan vaan, että päästään ehjävetomaaliin. Päästään huomiselle paremmilla mielillä, kun on edes yksi ehjäveto alla. Ajoin molemmilla lenkillä jokeri, niin semmoista vertailupohjaa aikaa ei oikein tullut, mutta itselle sai sen luoton siihen, että ajo sujuu ja päästään huomiselle hyvällä fiiliksellä. Siellä ei nyt kovin montaa V-autoa, meillä on ollut muutama kuljettaja siellä vasta radalla käymässä, eli sitten mitä Valo meidän kumppanit saa siellä aikaiseksi. Ja totta kai se aina vähän hämärtää, se vääristääkin sitten tätä, kun jos käy ajamassa lisävetiä. Vaan yhden vauhdikkaan vähän eri, mutta kyllä me tosta taas vähän sellaista vertailupohjaa saadaan. Jesse Silva. Nyt teette. No nyt me vaihdetaan perään. Joo. Minkä tähden? No, mä oon vaihtanut siellä, pysyy sormet veteen. Älä kerro sitten. Ei saada lyhkäisempi välitys sinne. Okei. Välityksen vaihto. Joo. Joo. Vaihdetaan koko perään. Ootko ajanut aikaisemmin täällä? Ei. No sen kyllä näkee. Joo. No minkälainen oli rata? Oikee. Mikä oli vaikeinta? Varmaan toi oma ajaminen. Mä tiedän, oliko sinänsä muuta ihmeellistä. Joo. Mitä voidaan parantaa, että tulee parempaa aikaa huomenna? Nyt en todella tiedä. Stefan hoitaa. Hei, älkää nyt vielä karakko. Mihin te veette? Elokuva alkoi vasta. Sun vai mun? Mihin te veette? Siis tonne? Me tullaan perässä. Jossain tarvitsisi joku osa päästä ja alapäästä saada pestyä. Mä tuon mikin sulle. Mä tuon kamera. Karvanen mikko. Joo. Veljekset kuin No, ilvekset. kerro sä nyt, miten sun mielestä meni. Hän voisit korjata. Saaks kertoa totta? Saa, ihan kaikki. Anna Kaikki tulla muut vaan. eri päin vittua patti munat. No niin. Se oli lyhyt ja ytimekäs. Pannuhan rokkaa, mut niinku renkaat ei. Eikä jarrut. Niin. Eikä välitys. Jarrujahan meillä ei oo. Välitys vaihdettiin, Niin. tai lähinnä koko perä. Niin, välitys oli huono. Vakaajat ei pysynyt paikallaan. Ei. Mitäs muuta? Ei siitä tainnut mitään muuta kauhean iso olla. Ei bensa kelpaa. Joo. Asfaltti ei. Asfaltti. Joo. Ja seuraava lähtö. Haatanen Räsänen, Leijon, Keinänen ja Rajala. Sieltä kyllä todella hyvin ja se oli aikainen lähtö. Aika hyvin loppuun auto tässä nyt ajaa. Enää saa normaalisti nyt loppuun, mutta päälle lätkää sitten 30 sekuntia. Ja se koskee nimenomaan näitä alkueriä.
kierros. Ja kahdella autolla keskellä. Otetaan Reijonin kierros. Ja lähtee jouhattuna nyt tuo Niko Kalliokosken kärkiaika. Sinne menee Rajala, sinne menee myös Aaltonen ja sijoitukset vaihtuvat sinne tippuun Rajalan nelospaikalle. Ja Lenon pitää sen kärkipaikan loppuna. Kato, meillä on tullut jo 3 kappaletta näitä omakkeita sitten. Pitää kasvua sinne toimistoon. Kaksi 56, 16. Alisa Jaakkola, Jalasarven Motorilla. Eka lähtö ajettu. Se meni opetelles. Sieltä tuli vilppilähtö. Kävi se perinteinen, että en ole ajanut ikinä tommosilla valoilla. Ensin syttyy ready to race, sit se sammuu ja sit syttyy vihreä, niin pitäisi mennä, niin kytkin nousi kun ready to race sammu, mutta ajollisesti ihan ok veto. Ei mitään, vähän nopeisiin paikkoihin tarvii parantaa, mutta muuten tästä on hyvä lähteä jatkaa. Mutta katsotaan nyt sitten, siinä on vasta jo ulkopuolella. Hän sen taittamassa siitä pääsee. Kuva puolisen kanssa. Ja ottaa kolmospaikan. Aaltosella oli hetkeläistä jo tarjolla se kolmospaikka siihen, mutta Polvinen pystyi vetämään välistä. Haki pikkusen paremmin kiinni tuohon ekaan ja Aaltonen meni... Mene Jokerille vaan! Siinä löysi jo Polvinen sitten pienen sisälle. Ja saman tien ilmoitti menee. Ohjeen tulee ja on saman tien Jokerin pois. Minä pääsen kyllä Aaltonen loikkauttaa hienosti sieltä Jokerilta itseensä radalle. Ja nyt nähdään muuten se, että... Aja siitä Jessestä ohi! Silvosta vetämään. Seuraavalla kierroksella nyt on Jokerille, mutta no, ei silloin nyt ihan kiinni siellä on. Polvinen painaa tällä hetkellä terve laina. Polvinen painaa tuon kotiin 10-2. Äsken vaan nähdä, mutta on Jokerille, mutta tullaan sitten ja tulisi odottaa, että Ensimmäinen alkuerä ajettu. En ole kauhean tyytyväinen itteeni kuin autoonkaan, mutta lähti ihan hyvin, mutta sitten loppui voima kesken ja sitten ei saada tähän hätään jarruja sinne oikeastaan millään. Ja eipä siinä, kaverit meni pikkusen kovempaa edellä, niin ajettiin perästä terveisiä ja katsotaan onko mitään tehtävissä enää vai onko hutipäivä, mutta 10 sekunnin taulu ja sitten katseita. Ready to race -valo syttyy, keltainen syttyy ja sitten kun vihreä syttyy, niin sitten lähdetään Lampi-Kallion, koska Lampi lähtee hyvin siinä. Voidaan T2 vastaa yli. Joutiin täältä. Oli ihan vähän tuohon ja katsotaan nyt siellä sitten kyllä Lampille tässä tarjotaan nyt parasta paikkaa. Sitten on 4. Kalliokosken ja täällä 4. Kalliokosken lähtee vastamaan sitten Lampi ja välipärästi ja nousee tuosta. Joutui pikkusen nyt siellä heiluttamaan valkoista lippua, antaa pikkusen peliksi. Menee kuitenkin 3. paikalla, mutta Aaltonen menee taas Jokerille. Ja Lari Turki, 4. Kalliokosken 2.44 ja 1.84 Lari Turki ottaa alkuerän voiton. Toinen lähtö ajettu. Nyt päästiin viivasta silloin kun kuuluukin, ei otettu vilppiä. Aika parani vähäsen, mutta on siinä vielä paljon parannettavaa. Mutta ehjä lähtö alla, niin se on pääasia ja tästä on hyvä jatkaa päivän. Paikalle ja nyt tullaan todella kovaa sinne. Mennään liian kovaa ja tuen yleensä vaihetta. Niko Vikkosen
näytti siltä, että hirttikö kaasu pohjaan tai jotain ihmeellistä tapahtui, koska nyt meni kyllä aikamoisella yrmelällä tuonne ekaan muskaan. Ja se oli semmonen pois alta risut ja männyn kävyt. Kaikki pois tieltä. Oli sellainen rengas mennyt, täytyy olla pakko olla se rengas mennyt niistä autosta, koska hyvä hiljaa tuo. Katsotaan kuinka siitä käy. No Mikko Simonen ja Velman Viskasen nyt ajaa. Hän menee nyt tuohon Jokeriin. Rauha oli pakko. Ei taittu. Tämä on niinku eräskin Volvo-aikoinaan, muistan kun siinä puhuttiin, että oli pikkusen pehmeä alusta ja se pikkusen niinku nosti sitä etutasua vähän niin Toinen alkuerä ajettu ja lähti vieläkin viimasti ihan hyvin ja ekas mutkas meni vakaa ja poikki ja vaihdettiin uudet jarrupalat sinne, mutta ei se mitään auttanut. Niin. Ja sit laturi hajosi vielä kaupan päälle siinä, että ei se nyt lähde luistaa, mutta mä oon ainakin vähän niinku jo luovuttanut tän päivän suhteen, että ajellaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Että me ei nyt voida asialle tässä vaiheessa mitään. Aaltonen lähtee hyvin, mutta sitten sisältä lähtee. Valonen alkaa pikkuhiljaa kirjimään. Siinä vierellä on montako autoa siinä on tässä yhdestä nipussa, mutta minä Rantanen on kakkospaikalla. Minä Rantanen ensimmäinen crossikisa. Saa mataa tuolta crosskartista. Crosskartin SM ajetaan sitten tällä kaudella. Muun muassa nyt on Räsäsellä vähän tekemistä ja sitten ottaa tuonne pystyy hienosti väistämään mitä Rantanen pyöräyttää. Crosskart SM. Se mitä kuuluttiin todella kovaa kalustoa. Jokerille Aaltonen on tullut erittäin hyvin. Katsotaan nyt sitten, mitä tekee sieltä Räsänen. Pystyykö nousta sinne Aaltonen, meneekö ohi siellä Jokerilla? Valonen on nyt kohdassa paikassa. Nyt on 3 nippu kasassa. Kuka tästä triosta sitten? Se on Räsänen, joka heittää nyt tuonne sisälle ja nousee siihen Valosen rinnalle ja painaa myös ohi. Aaltonenkin kyttäsi siinä hyvin paikkaa tuolla jo Jokerilla, että jos olisi päässyt nousemaan yhden sieltä. Ei onnistunut. Nyt tulee Valonen, nyt mennään liialle pitkälle ja nyt mennään sitten Penkka. Totta Aaltonen kakkonen. Valonen pääseekö sieltä vielä pois? Kolmosen alkuerä ajettu. Sieltä tuli vihdoin ja viimein kakkosia ja ajo alkoi maistua ajolta, mutta 2 edellistä lähtöä meni sen verran huonosti, että finaalipaikasta jäätiin vielä jonkun verran, mutta tästä on hyvä lähteä jatkaa. Venäläinen kertoo saavutuksia, että liikaa kakkosia ja Turpeinen tulee
viereen sulkoon. Portaali joutuu vähän hakemaan. Ja venäläinen tulee kärkeen, mutta Urpeinen koittaa vielä haastaa. Joppi siis pelataan siellä, eikö jompikumpi murskaamaan sen. Omalta ainakin tullaan, venäläinen tulee voittajana tästä lähdöstä. Aika katsotaan. 2-3, ei riitä. 2-3. 2-3. No, katsotaan mihin venäläinen menee. Joo, eli kolmas alkuerä, niin koitettiin, tai todettiin, että kun ei ole enää mitään menetettävää, niin ei kulutettu sitten noita parempia takapyöriä ollenkaan, täyttiin olla huonommilla. Ja no viivassa lähti yllättävän ok niille pyörille, mutta ei mitenkään hyvin. Ja sitten se oli semmoista enempi riftinkin tyyppistä, että lähdettiin nyt ajaa se ja tiedettiin, ettei meillä oikeastaan, tai ei enää mitään jakoa mihinkään suuntaan, niin ei lähdetty sinänsä ottaa mitään riskejä. Tajettiin se pois alta ja koitettiin vähän kaikennäköistä villiä, mutta ei. Päivä oli todella vaikea ja ei saanut niinku autoa sopia tuohon rataan, ei yhtään koko päivänä. Ja eikä oikeastaan kuskiakaan, että se kaikki meni niinku enemmän reisille kuin hyvin, että, mutta tämmösiä kisoja tulee ja se osui nyt tähän ja toivotaan, että ei tule enempää hutikisoja tälle kaudelle, niin katsotaan mihin se sitten riittää ensi kisassa Honkajoella. No niin. No mitäs teidän mielestä sitten meillä meni? No jos tähän suoraan saa sanoa, niin omat kohdat ihan pisin vittuja, että toivottavasti kauden huonoin kilpailu osui heti tähän kärkeen. No ei se toisaalta paljon huonommin voi mennä. No ei voi. Se on suunta, nyt ei ole kuin suunta ylöspäin. Niin. No ajollisesti ei mennyt huonosti, mutta tuloksellisesti meni. Ei mennyt huonosti, mutta ei mennyt hyvinkään. Niin. Tietysti isoin odotuksia ehkä, tai isommin odotuksia lähettiin, Joo, mutta kyllä me se tiedostettiin, että ratahan oli kohden outo meille. Joo, Tiedettiin tavallaan sen luonteen vaikeus ja muuta, mutta ehkä saatiin oppia, että se oli vielä haastavampi. Ei sovi kyllä meidän kalustolle tällä hetkellä. Saatiin kylmä suihku heti kauden kärkeen. Niin. Mut 1 nollapistehän sallitaan, tai 1 kisa voi jättää pisteet pois. Se on aina hyvä ottaa tähän kauden ekaan kisaan. Niin no. Moni jätti Oulureissa jo väliin. Niin, no se. Jotenkin luotti samaa. Joo. Mutta kaikki me annettiin ja tullaan antaa loppukautenakin. Niin, tämän hetken resurssien mukaisesti niin kaikki me annettiin. Ei oikein ollut pelimerkkejä kyllä parempaa silleen, mitä olisi pystytty eilisen jälkeen tai perjantain jälkeen niinku muuttamaan. Ei. Paljon on kehitettävää, mutta me tehdään mitä pystytään ja se riittää mihin se riittää. Sille ei paljon muuta voi. Niin on. Siis ratahan on tietenkin rata muiden joukossa, mutta mun mielestä ehkä näille autoille se hyppyri oli vähän liian raju, ei sen tarvitse olla ihan noin. Joo, se olihan se niinku, olihan se hieno, mutta on siinä omat riskinsä. Ei nämä autot nyt ei oo kuitenkaan tehty semmoisen hyppäykseen, nämä on kumminkin. Ja jokuhan ei sanoo, että ne pitää säätää sen mukaan ja muuta, mutta ei ne. Niin jos täällä Suomessakin nyt on tällä hetkellä yksi rata, missä on noin raju hyppyri. Niin ja mikä sekin meidät yllätti, että kun käveltiin perjantaina rata läpi, niin me oltiin sitä mieltä, että siitä ei edes hyppää, mutta siitä lensi V-autotkin. Joo, kyllä joo. Rengaskokeilu, tai kyllä nyt oikeastaan tiedettiin tulles, että toinen pyörä ei toimi, mutta vielä oltiin optimistisia, että kokeillaan, että jos
vaan ainakaan meidän autolla tuolla niin ei toimi. Ei. Ja vaikka nyt oli vähän lämpöisempi, tai aika paljonkin lämpöisempi kelikin, niin ei se silti, kun mitä testeissä silloin kun koitettiin sitä, niin silloin oli kylmä ja nyt oli lämmin, mutta ei sovi meidän autoon. Ei ainakaan meidän auto toimi, en tiedä miten sit muilla niin, juu.